Tässähän on Etelä-Korean Juna Kim, olympiavoittaja, maailmanmestari. All of Me. Michael Bublé. Niin ikään valinnut kanadalaista musiikkia. I look good without. Take my lips, I wanna lose them. I take my arms, I'll never use them. Your goodbye, they left me with eyes that cry. How can I get along without you? Took the part that once was my heart, so I take all of me. Let's go, let's go. Goodbye, left me with eyes that cry. Now I'm lost without you, and now that you took that part that used to be my heart. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm a mess without you? You took the part that used to be my heart, so why not take all of me? Hän on siis Juna Kim, Etelä-Korea, joka oli kyllä mykistävän ylivoimainen naisten kilpailussa, täytyy sanoa. Ei virhettä, ei lyhyt, ei vapaa ohjelmassa. Hän varmasti harkitsi pitkään paluutaan 2 vuoden tauon jälkeen, mutta kun tiesi, että tuo tekniikka ei mihinkään katoa ja hänen olemuksensa säilyy koko ajan hyväkuntoisena, niin mikä siinä mukaan vain ja haastamaan muut kilpasiskot. Siinä hän onnistui täydellisesti. Hän sai myös 10 esittämisestä tuossa vapaa-ohjelmassa. Ihme kyllä verrattuna esimerkiksi Carolina Kostneriin, mutta maailmanmestarille sallitaan tietysti tuollainen 10 sinne sekaan, se on ihan selvä. Vuonna 2006 hän voitti junioreiden maailmanmestaruuden aivan ylivoimaisesti ja herätti silloin jo huomion. Ja häneltä on odotettu kyllä kaikkea mahdollista menestystä ja sitä on tullut.